pullo jaloviina ja asbestihanska. Vai maistusko mieluummin pitkä? Katohan pois, kun on se kyllä melekoneen pohja sun kaivo. Jää, että sitä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Kaksi viivaa raskaustestissä. Mentin silti näin. Jotka appiukko tolsin. Mä väsyt. Raskastaa. Väsyt on. Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaks tää mitään tehdä? Ja mitä tää tulee tää promosan kanssa tää riaumaan? Ei vittu, mä en vittu jo. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Kyllä mä sanoin. Heilläkin kun tietäisivät elukkaan, kun kuollut heidän, aivan saatavasti. Mä voin sanoa, että elukkaan.